Ja muuta vielä yksi juttu YouTube, niinku, ja siis siinä videossa, missä niinku oli just se, että niinku mä vähän niinku säikäytin siinä, missä oli niinku panda just siinä sohvalla, niinku, ja mä heitin sen, niinku, se oli niinku just tässä niinku sohvalla, niinku, niin mä koitin laittaa siihen jumpscare warning, mutta jos sitä katsoo sitä niinku ikonia, tai sitä niinku icon, en mä tiedä, niinku, niin siinä näkyy, että siinä olisi jumpscare warning, mutta kun mä katson sen videon, niin siinä ei ole mitään. Mä koitin mun parhaani, mä katsoin sen videon siitä, mutta siihen ei tullut sitä. Mä latasin sen videon ja siinä ei ollut sitä, joten mä en tiennyt yhtään mitä tehdä. Joten joo. Ja toivotaan, että sä kuulet tämän suomen kielellä, tai en mä tiedä, mutta siltikin no siis esim. Vaikka, no mä olisin justiinsakin laittanut siihen sen, mutta mä en pystynyt, koska no mä koitin, niinku, koska mä olin jo niinku, vähän niinku, ladannut sen, ja mä en osaa poistaa mun videoita, niinku, mä en oo vielä niinku, oppinut sitä, joten no sorry, kun mä en osannut vielä laittaa siihen, joten joo.